Faffbees, mitä Ouluun kuuluu? No ei tässä oikeastaan mitään. Mä just tässä katselen tuosta ikkunasta ulos. Täällä on saatanallinen lumipyry, äärimmäisen ankean näköistä. Että semmoista. Krapula ainoastaan puuttuu tästä olotilasta. Muuten kuuluu kyllä hyvä. No niin. Neljäs pitkä. Rupeeko neljännen pitkän jälkeen yleensä olo olemaan iloinen? No kyllä. Kyllä täytyy myöntää, että olo on oikein tyytyväinen, varsinkin kun on onnistunut levy alla. Joo, eli tämä on tämä neljäs Faffbee-albumi, New Religion. Joutuiko tässä pitkään hieromaan tätä levyä, että miten intensiivistä valmistelu oli? No se oli äärimmäisen intensiivistä, että sillä tavalla ensimmäistä kertaa oikeastaan tehtiin. Meillä oli materiaali, jossa oli oikeastaan tehdä parikin levyä, että oli varaa mistä valita tuommoinen parikymmentä biisiä, mistä sitten ruvettiin karsimaan sitä materiaalia ja miettii, mitkä olisi niin kuin sopivampia biisiä tälle levylle. Ja kyllä me tehtiin töitä tänä eteen niin kuin helvetistä. Tavallaan varmaan moni on miettinyt, että onko bändiä enää olemassa, mutta tuollaista on reenikämpällä asusteltu ja tehty biisejä. Ja kaikessa rauhassa, ettei vietty mitään hoppua tämän suhteen. Joo, kyllä se jollain lailla siellä kuuluukin. Mitäs nämä puitteet, häiritseekö päivätyöt vai pystyykö siellä treenikämpällä keskittymään suoritukseen siis ihan totaalisesti? No kyllä, tällä hetkellä meillä kukaan muu käy päivä tuossa työssä kuin Kessu, että ainut perheellinen mies, niin sen täytyy tietysti tienatakin jotain, että se on oikeastaan ainut juttu, mutta kyllä tässä, ja keikkatilanne kun on mikä on, että ei ole liikoja keikkoja, että ehtii kyllä niin kuin asustella reenikämpällä. Ne ei häiritse tahtia. No tämä New Religion, se on kiekon nimi. Mulla oli kyllä vähän sellainen käsitys, että te nyt ette pahemmin kävele siellä Raamattu kainalossa pitkin joulukujia. Onko tässä kyseessä sitten jokin oma suuntaus vai? No ei se tavallaan oikeastaan tuo levyn nimi sai nimen oikeastaan tuosta kansikuvassa olevasta jutusta tai logosta, minkä tuo Jörgi kehitteli, ja sitten sen ympärille ruvettiin värkkää tätä biisin nimeäkin, että se tavallaan se kuitenkin kuvaa tätä, toistan oikeastaan itseäni jo, niin kuin puhuttiin viime LP Birthday-aikoihin, että se on jotakin uutta, mutta taas tuntuu siltä, että on tullut tehtyä jotain uutta ja erilaista, niin kai se kuvaa sitäkin sitten jollain. Joo, siinähän kannassa on jonkunlainen tämmöinen krusifiksi, vai? No se on vähän sen tyyppi. Niin, eli jos takerrotaan taas tuohon sanaan uusi, niin kyllähän tälläkin levyllä taas löytyy silleen faffareille uudekkoja elementtejä. Esimerkiksi toi Million to Go-kappale on sellainen useamman, eli kahden kuuntelukerran jälkeen. Siellä on aika tenhoa kokemus, ja siellä on synttyä ja akustista skittaa. Tosin on kai niitä kyllä ennemminkin ollut, vai onko? No on, mutta hyvin vähissä määrin, että nyt oikeastaan jo tuossa sävellysvaiheessa, niin tai me tehtiin myös se nyt tämän levyn suhteen, tehtiin helvetisti kaikkia välidemoja ja kuunneltiin ja mietittiin, että mitä näihin voisi lisätä ja mitä näille biisille voisi vielä tehdä. Ja siinä vaiheessa rupesi löytyä niin kuin ideoita tehdä tällaisia vähän eri systeemejä. Niin kuin on just toimista puhut Million to Go, että siinä on vähän, vaikka pohjimmiltaan on äärimmäisen raskas ja tommonen. No, että oikein kantapää kautta kehiteltiin. No joo, kyllä. Joo, no sitten esimerkiksi tämä Who's Said That Hell Is Hot, se on aika tiivis, sanoisiko tyypillinen tuommoinen faffaripahto, mutta joo. Se ei nyt ole varmaan sattumalta kappale numero 2, että tarkoitus on varmaan imasta kuuntelijan mukaan. Joo, kyllä. Se on semmoinen oikein perustapporokki, ja siinä se on tavallaan sitten taas sanomansa puolesta sopii hyvin niin kuin ensimmäiseksi raidaksi, jossa lauletaan. Eli se nyt on periaatteessa semmoinen hyvin yksioikoinen teksti, joka kertoo pohjoisen karuista oloista. Joo. Sen jälkeen ei sitten ehkä niin helposti seurattavaa kappaletta oikein olekaan. No ei varmaan. Onko viime aikoina tullut kuunnellut esimerkiksi jotain muutakin kuin metallia, mitä olisi mahdollisesti sujahtanut noin vaikutteina? No mulla ainakin henkilökohtaisesti tulee kuunneltua kyllä aivan laidasta laita. Tässä on nyt ollut just, mitähän mulla olisi ollut tässä kuuntelualla. No nyt on ollut kauhean Beatles ja sitten Pantera-kausi, eli tämmöisiä hyvin samantyyppisiä orkestereita. Kyllä. Että aivan kyllä kaiken näköistä. Ja elokuvamusiikkia on tullut kuunneltua kanssa aika paljon, että se on yksi semmoinen kiehtova. Saitko mahdollisesti nämä Beatles-tuplat tässä joululahjaksi tai jotain? En, kyllähän mulla on ollut jo pikku skidista lähtien nuo Beatlesin levyt. Niitä vaan aina sitten niin kuin vuosi vuoden jälkeen rupeaa pyörittelemään uudestaan ja toteaa aina sen samaa, että se on maailman loistavin orkesteri omalla alalla. Joo. Niin, eli sanoit tuossa elokuvamusiikki on tullut kuunneltu, ja tämä levyhän käynnistyy sävelemällä, joka on elokuvasta, jos nyt oikein muista, niin Huuliharppu Kosta. Ja, no miksi Faffbee-levylle? No se lähti oikeastaan sellaisesta,
meillä saattaa yleensä mennä nuo reenit siihen, että niinku puolet ajasta menee siihen, että keskustellaan erinäistä elokuvista ja niin poispäin. Kaiken muun paskajauhamisen ohjelta. No kaikki vanhat westernit on tietenkin kaikkien suuria suosikkeet. Sitten Jörge yksi kerta tuli tällaisen idean kanssa niin kuin reeni, että mitäs jos kokeiltaisiin tästä, niin kuin, että okei, mikä siinä. Ja sitten sitä ruvettiin työstää ja se paisu tietenkin sitten sille asteelle, että no, miksi ei laittaa sitä levylle. Ja sitten tietysti studiossa siihen taas keksittiin kaikkea lisää. Joo, tiirailaako lännen elokuvien ohella esimerkiksi seksielokuvia? No, on jäänyt vähän vähemmälle ainakin mulla tässä, että takavuosina tuli tiirailtua hyvinkin paljon. Eli ehkä lievää tympimistä. Käsikirjoitukset on aika paljon kuitenkin muistuttaa toisiaan elokuvasta toiseen. No joo, kyllä. Joo, tämä tunnetumpi Ennio Morriconen elokuvasäilymä, tämä Hyvät, pahat ja rumat, sehän taisi olla sitten vähän liian kulunut jo. No joo, eikä se. No se on kai kulunut sillä tavalla tuossa omassa kuuntelussakin se biisi sen verran, että ei sitä pidäkään enää niin loistavana, mitä se oli alkuja. Mulla on aika paljon noita Ennio Morriconen eri elokuvista tehtyjä juttuja ja niitä tulee aika paljon kuunneltua. Niin, välistään on nähty elokuvia, missä parastunut nimenomaan vaan Morriconen musiikki. Joo, kyllä, se on ihan totta. Ja tämä Hyvät, pahat ja rumat, sehän on kai ollut Metallica alkunauhana. Joo, niin on. Vuosikaudet. Niin on. No, missäs nämä pornolaulut nyt sitten on, nämä Can't Wanking Men ja SM Party, vai onko SM Party Over? No eihän se ole, löytyyhän täältäkin niin kuin joku Domestic Pleasures, joka on vähän vastaavia tunnelmia tavoitteleva. Näin olinkin huomaavina. Niin. Joo, kyllä. Ehkä tässä tulevaisuudessa vielä jotain mukavaa taas keksii. Niin, jos vaikka taas uudestaan innostus. Niin. Niin, no onko nämä New Religionin tekstit sitten noin yleensä ottaen jotain henkilökohtaista tilitystä? No sekä, että siellä on muutama semmoinen vähän tarinatyyppinen juttu. Esimerkiksi tulee mieleen nyt joku Southern Uncomfort tai tällainen. Sitten on aika paljon tietenkin henkilökohtaista. Ja Jörge nyt on tehnyt aika paljon tekstejä, jotka on tietysti sitten osaltaan niin kuin hänelle henkilökohtaisia, mutta myöskin minulle, että mä niitä muuten olisi pystynyt ottaa niin kuin vakavasti, jos ne ei olisi tuntunut hyvältä itselle. Muuten joutunut heittää kieliposkissa. Niin. No sulla maike ei ole kyllä kovin montaa kappaletta tässä. No ei ole hirveästi, että Jörgehän tekee, on tehnyt puolet tälle ja tälle lätylle minä kessu sitten loput. Joo, no tässä oli tätä ankarista luonnonolosuhteista kertovaa ja tuo äsken mainittu Who Said the Hell Is Hot. Onko siellä nyt tosiaan niin ankaraa? No kyllä se joskus tuntuu siltä tietysti. No enää ei, kun tässä alkaa niin kuin arko pilkottaa ja kevät tehdä tuloon tännekin. Tosin nyt tänään näyttää tosi vittumasta. Mun pitäisi lähteä kanssa tässä reenikämpälle kävelemään semmoisen pari kilometriä tuohon saatanamoseen tuiskuun, mutta eiköhän se siitä. Kyllä se tietysti silloin, kun nytkin mikä oli tämä talvi, joka oli alla, kun oli oliko nyt 4 viikkoa putkeen, niin että oli vähintään se 15 astetta pakkasta joka päivä, niin kyllä se tietysti alkaa vituttaa pikkuhiljaa. Sitä silloin aina miettii hetki, että mitä vittua me täällä tehdään. Niin joo, kun rupeaa toi ihonväri muuttuu siniseksi. Niin. Ja että eihän tässä nyt meikäläistä ole eskimoksen tämä tehty. No ei, mutta kyllä tässä on kai se kovettaa sitten ihmiset. Täytyy ottaa opiksen tämmöisestäkin. Joo, ja varsinaista suomalaisuuttahan tämä Fabbein New Religion-levyllä on tämä joulupukki, joka mainitaan parissakin kappaleessa. Joo. Kuinka se nyt sattu korvaa, kun karjotaan kovaa, että Klaus. Niin. Käykö tämä joulupukki Maiken perheessä turha harvakseen, kun näin ikävää? Kyllä se käy, kyllä se taitaa käydä. Kävikö jo nuorempana harvakseen? No ei käynyt, kyllä kävi hyvinkin usein sitten. Mä joskus jossain vaiheessa toimitin itsekin sitten joulupukin virkaa, mutta Teetkö pukki keikkaa vai? No tällä tavalla sukulaisten piirissä ja niin poispäin, mutta ei mitään sen ihmeempää. No. Mikäs siinä, semmoinen olisi loistava keikka heittää. Kyllä, se on keikkojen keikka. Vaan kovin sesonkin luontoista tämä. No se tahtoo vähän olla, joo. No tämä musiikkiala, niin se nyt ei kauheasti joulupukkia tunne. Mites Fatbein on yleensä, että teillä on kyllä tämä levyyhtiö takana, mutta tuntuuko noin jotenkin, että olisi jämähtynyt paikalle, että ympyrät voisi olla vähän suuremmatkin? No totta helvetissä tuntuu. Niin kuin meillä välillä oli semmoinen meininkin noiden keikkojenkin suhteen, että kun täällä nyt asutaan Oulussa, että meille on helvetin vaivalloista ja kallista lähteä noita pistokeikkoja tekemään. Ja sitten me yhdessä välissä niin kuin kieltäydyttiin, niin sitten me ollaan nähty nämä paikat jo niin miljoonaan kertaa, että ei meidän kannata lähteä plus miinus rahatilanteella tekemään. Nyt on taas kyllä taas semmoinen hinku tien päällä, että lähdetään minne vaan. Joo, ja sitten semmoista turneita ei saa oikein järjestettyä. Niin, se on niin helvetin vaikeaa, että
ne on semmoisia kysymyksiä tietenkin, mitkä täällä asuessa niin kaivertaa aina silloin tällä. Ja tietenkin ulkomaat kiinnostaa, niinhän se on aina ollut. Eihän tällaisella voi niinku, ei mua ainakaan niinku kiehtos lopuikäinen kerrellä tässä Suomessa. No eikö tässä toisessa vuonna ollut tota pientä Saksan viritystä, mutta se taisi... No joo, se kaato sitten siellä päässä johonkin tyhmäilyihin, että no, näitä on tämmöisiä aina, joilla ei itse sitten maada mitään, että ei ole, on joku manageri, joka hoitelee sillä päässä hommia, ja tulee ilmoitus viikkoa kahta ennen lähtöä, että eipä tämä homma nyt toimikaan, että kaikki suurimmat keikat on peruttu, mutta voitte tulla tekemään tänne sen, mitähän meillä olisi ollut. Muutama keikka jossain pikkupaikoissa, ja se olisi ollut sitten niin kuin semmoinen taloudellinen itsemurha lähteä sellaiselle reissulle. Että. Tuntuuko tämä touhu jollain lailla yleensä sitten sellainen vähän tahkoamiselta, että pitää olla kasassa, jos vaikka joku päivä nyt sitten jotain tapahtuisi? No en tiedä, ei se täällä ainakaan ole tuntunut siltä, että aina ollut, mitä mekin ollaan 9 vuotta oltu kasassa tässä syksyllä. Alkusyksystä tulee 9 vuotta jo, että kyllä sitä olisi jo heittänyt vehkeet nurkkaan, jos tätä niin kuin tekisi sillä tavalla, että kun on pakko. Niin, eihän tällä alalla nyt tuommoista urasuunnittelua oikein voi harjoittaa. Eipä tietenkään. Se on kuitenkin semmoinen juttu, mitä on tehty noin monta vuotta ja tullaan varmasti jatkamaan, ettei tässä ole mitään aihetta ollut lyö kirvestä norukkaa. Tämä on helvetin hauskaa hommaa edelleenkin. Joo. No teillähän on keikka nyt tässä tasan viikon kuluttua siellä Oulussa, vaikka rumpali Jarkka kuulemma törmäili tuossa taanoin. Mitäs oikein tapahtui? No, Jarski tippui tuolta saunan lauteelta ja löi kätensä kiukaan. Sen kiuas meni aika lailla ruttuun kuulemani mukaan ja sitten miehille käteen 16 tikkiä. Ja käsi löytiin sitten kuntoon tikattiin, mutta se rupesi sitten mätäneen se käsi, ja nyt se joudutaan ensi viikolla leikkaan. Eli meidän nyt piti perua tuo NS-levyjulkaisukeikka täällä sitten, ja no. Varmaan nyt menee tämä maaliskuun ainakin, että ei mies pysty soittamaan. No, saa nähdä sitten, miten pitkään kestää toipua. Mätäneminen ei Jarski huomioon ottaen ole niinkään kummallista. No ei kyllä, ei kyllä. Oliko hän muistanut saunassa ottaa vaatteet kuitenkin pois päältä? No kyllä joo, kyllä joo. We'll be right back.
Joo, Maike tässä Faffeen orkesterista. Päivää. Tietokilpailukysymys. Mikä on meidän ensimmäinen LPmme, tai oli meidän ensimmäinen LPmme nimeltään?